No niin, murmeli. Täällä tapahtuu, tai ei tähän mitään ihmettä oo. No mä korjaan. Joo, Ilone ehkä korjaa ton tietokoneen. Nythän joku tota... Tää on GPU-grafiikkaprosessori, jos joku haluaa. No, on myyvässä halva. Ai, kun särkee. Särkee. Kaikki paskaa. No vittu, se meni paskaksi. Se meni paskaksi. Mitä helvettiä älä sillä tekee sen? Mä painan muuten enteriä nyt. Ne vaan, ja. Noin. Saa sieltä vielä joku, haluaa sen korjata, että eiköhän tää riitä. Eiköhän se nyt toi jatko. Joo, kyllä toi riittää. Siitä on hyvä joku vittu projekti korjata, jos haluaa. No niin. Voi toikamme painalleen, saatana. Ei vittu, toi Jone heti mun näppäimistä tohon. Vittu me ollaan kännissä, kesän päivää. Rupinut päivä unille. Ei muuta kuin morjens.